tota, niin tosi ainutlaat me pelkitään kaksi olympiaalia. Viisi vuosi menossa ja kolmas vuodessa. Ja päivittäisenä varmasti, sanotaan niin, että varmasti sen 8 vuoden jälkeen, niin ei voi hyvin sormella osoittaa, jos ei ole saatu mitään aikaiseksi. Toki on saatu eka olympiaalillakin ja tuloksia aikaiseksi. No, mutta iso asia, mikä vaan tulee vahvistua, se tapa toimia, että miten Suomen näistä maailmassa toimitaan. Ja alkaa olla aika itsestäänselvyys tänä päivänä ja varmaan koronavuoden päästä vielä enemmän selvää, että kun meillä tulee joku nuori pelaaja viikoksi, niin sitten tietää just, miten tämä joukkue toimii. Että se on mun mielestä se hieno asia, että saa tehdä näyttää toimintaa ja jättää tuon mukaan jalanjäljen, joka näkyy yhdessä pelaajien kanssa. Pelaajat, että mikä tietysti tekee tätä toimintatapaa. Mun mielestä se, että me on pärjätty, on tulos siitä, että miten toimitaan, mikä on se tapa toimia ja sitä tehdään päivästä toiseen. Ja joku vuosi tulee menestystä, joku vuosi ei. On nähty, miten pienistä pomukoista nämä niin 20-vuotiaiden kuin tyttöjen 18-vuotiaiden mitalle tuli kiinni pudotuspeleissä. Aika identtisiä juttuja ihan vielä tehtiin. Tehtiin polvella tasoitusmaalia kulmanpäin mentäessä maaliviivan takaa ja tytössä tehtiin ilman molaria, että päästiin yleensäkin neljännesvälijärjestä jatkoihin. Niin vaan mentiin, mutta nämä on osoituksia siitä, että tehdään hyviä töitä. Sitten tiettynä vuosina se hyvä työteko palkitaan ja sitä on, tulee tietenkin välivuosikin väliin, mutta että uskon, että tuollainen jatkuvuus ja sen näkee niin toivin kuin naisten tykkää puolella. Että kun katsotaan sitten vaikka 5 vuoden rypästä, niin siellä on yllättävän paljon menestystä. Ainahan sitä ei tule. Marina nyt on vaan niin pieniä, mutta kyllä mä uskon, että myös naisten tyttöjen puolella, niin kun katsotaan niin vuotta eteenpäin, niin siellä joku mitä taas kopsahtaa kaupalla. Voidaan olla kutsunut siitä.